Arvoisa rehtori, Frans, hyvät ystävät, aivan aluksi minun täytyy pyytää anteeksi sitä, että olen paikalla vain näin virtuaalisesti. Tästä alkaa tulla paha tapa, siitä ei ole kuin viikko, kun minun piti esiintyä Tampereella ja silloinkin jouduttiin turvautumaan videoon. Valitettavasti sain vasta viime viikolla tiedon siitä, että joudun jäämään tänään Helsinkiin terveydellisistä syistä. Mutta jälleen kerran median viesti. Ja tämä viesti sopii paremmin kuin hyvin nimenomaan informaatio- ja interaktiivisen median laitoksen ja tutkimuskeskuksen avajaistilaisuuteen. Median ja kommunikaation murrosta kuvaa hyvin se, että ihmisten ei enää tarvitse olla samassa paikassa, samaan aikaan, ollakseen yhdessä ja juhlistaakseen uuden laitoksen ja tutkimuskeskuksen avajaisia. Miten tämä vaikuttaa meidän sosiaaliseen pääomaamme, meidän kulttuuriimme, erilaisten organisaatioiden toimintaan? Siinä riittää tällä laitoksella, tällä tutkimuskeskuksella töitä lähivuosina. Informaatio- ja interaktiivisen median tutkimus ja opetus ansaitsee totisesti oman laitoksensa ja tutkimuskeskuksensa. Olisi itse asiassa ansainnut jo parikymmentä vuotta sitten, sillä jos jokin on muuttamassa suomalaisen yhteiskunnan rakenteita, niin tieto- ja viestintäteknologian nopean kehityksen mukanaan tuoma sosiaalisen pääoman ja kulttuurin radikaali muutos. Tutkimus, julkinen keskustelu ja poliittiset päättäjät ovat viime päivien asti kuitenkin sulkeneet silmänsä tältä kehitykseltä. Esimerkiksi tietokonepeliteollisuus ehti kasvaa liikevaihdoltaan ja mielestäni myös merkitykseltään ohi elokuvateollisuutta, ennen kuin sitä ymmärrettiin ylipäätään edes tutkia. On hyvin kuvaavaa, että yksi Suomen ensimmäisistä pelikulttuuria käsitteleistä tutkimuksista, graduista ja väitöskirjoista tehtiin nimenomaan Turun yliopiston historian laitoksella. Koskaan Suomeen saadaan tietokonepelialan säätiö, joka edistää kansallisen pelikulttuurin kehitystä elokuvasäätiön tapaan. Tutkimuksen ja tiedon puuttuessa yhteiskunnallista keskustelua ei ole voitu käydä, tai mikä vielä pahempaa, keskustelu on perustunut nimenomaan tiedon puutteisiin, pelkoihin ja ennakkoasenteisiin. Kokonainen suomalainen sukupolvi, käytännössä jokainen yli 10-vuotias nuori, ehti Habboon ja Irkgalleriaan ennen kuin tiedotusvälineet, poliitikot tai tiedeyhteisö edes huomasivat, mitä oli tapahtunut. Nyt Habbo on Suomen ylivoimaisesti tunnetuin kulttuurivientituote liike 12 miljoonalla kuukausittaisella kävijällään. Tieto- ja viestintäteknologiasta on muodostunut nettinatiivien sukupolven sukupolvi-identiteetin ydin, joka yhdistää heitä ja erottaa heidät vanhemmista ikäluokista samaan tapaan kuin poliittinen aktivismi yhdisti 60-70-luvun nuoria. Mutta kyse ei ole pelkästään nettinatiivien sukupolven elämäntavan muutoksesta. Yli 100 000 suomalaista ehti pelaamaan ulkomaille nettipokeria, ennen kuin Suomessa ylipäätään havahduttiin siihen tosiasiaan, että raha-automaattiyhdistyksen ja Veikkauksen kansallinen rahapelimonopoli oli ja meni. Ja muutoksen tahti vain kiihtyy. Siinä missä maailman lankapuhelinverkon rakentaminen vei yli 100 vuotta, vastaavan langattoman verkon rakentamiseen meni 10 vuotta, ja sosiaalisten medioiden läpimurtoon meni vain 2 vuotta. Kuka uskaltaa edes tässä huoneessa edes arvata, mikä on hoteinta hottia vuoden kuluttua? Hyvä juhlaväki, informaatio- ja interaktiivisen median laitoksella ja tutkimuskeskuksella riittää totisesti töitä. Toivotankin uudelle laitokselle ja tutkimuskeskukselle paitsi onnea, myös voimia ja virkoja ja määrärahoja, sillä niitä te totisesti tulette tarvitsemaan.